Pienihän se on tuohon isoon verrattuna. Joo, jos se on pitänyt koko mitään. Mutta niinhän ne on taas tuossa keväällä syntyy karhun perustus, on koko syönyt varmaan miten paljon. Kurkkaa vähän tänne päin. Kato nyt. No, vielä vähän kato tänne päin. Kato, kato. Tuo vaan tuo pien tuolla veen alla. Sen verran notsaa, että se sille ammuu. Ei, ikään kuin ei mahtuisi läpi. Niin. Niillä eikö se mitään muuta minkä tämmöinen lyhyä sinne. Näkyy, että aika kuluu näin. Kuluuhan se löytyy. Kato nyt toi enää poseeraa. Tässähän me pitäisi olla. Huomioon. Ei, kun 12 ja 12.